Assalamu alaikum. Me löydettiin nää alhaalta. Okei, me rikotaan nää nyt. Eka otetaan kaikista pienin. Eli tää on musta. Tai joku liilu tämmönen. Okei, Joo. Safia rikkoo tän. Ytä nyt. Miksi me? Okei, me rikottiin tää. Okei. Okei, nyt me laitetaan face. Nyt otetaan toka pienen, eli tää ollaan sitten pyytäneet ihan sama mikä tää. Okei, nyt. Nyt. Ei mitään alusta. Anna kuva koklaan. Koklaa. Mä tiedän miten. Heitetään vaan tää. Joo, ota heittää. Oh my. Me tarvitaan siivoa näitä. Nyt me heitettiin ne Ulos. ulos. Ja tässä on. Ja nyt Vesio saa päättää, mikä me otetaan. Tää meni jo vähän. Niin, otetaan vaan tää nyt. Otetaan vaan Koska tää. vahinkossa rikki. Laitetaan se tänne jonnekin. Eka nää. Sit tää isoitti, sit tää iso. Okei, anna nää. Okei. Oh damn! Oh my god. Okei. Oh my god! Siis katso tätä. Mä pidän tovin. Ja tää nyt hei. Me laitettiin nää sit ulos tänne. Ja Okei, nyt. sit me otetaan tää. Okei, nyt mä rikon tän. Jota on tämmönen. Riko se. Oh damn! Damn! Tää Okei, meni nyt kaikkialle. Okei, heitetään nyt tää ulos. Heitetään. Otetaan ne. Meidän pitää ottaa nää pois. Nyt me heitetään nää. Okei. Jätä ne pois. Niin siellä saa. Okei, nyt tää meni. Me laitettiin se. Okei, nyt tää viimeinen kaikista Nyt me laitetaan isoin. tää ulos. Me tehdään tää ulos. Joo, ulkoa, kun tulee sit kaikkialla niinku. Niin, se jaksaa ei. Viisi. Okei, laitetaan tänne. Okei, tää on hyvä. Näkyykö se? Joo. Okei. Nyt. Oh, Damn! Tää meni kaikkialle. Damn. Ai, ja tää on vielä tässä, mitä me rikottiin. Anna mäkin. Anna heitetään tää. Joo. Kato, tonne.